Montako vlogipaa tänne tehneet täältä Virosta, että käytin nyt vähän illalla. Tää on pitkä tarina, mutta me taas mentiin. Ja me jouduttiin taas nyt illalla 8 kauppakeskukseen, kun lähtiin vaan lähtee luonnollekin kävelemään. Nyt teko. Nyt mä ostin sieltä taas näitä Kalev-juttuja. Mulla tälläi, mä en tiedä näettekö te, mutta tällä juttu. Tässä lukee Kalev Joulus Seikulus, eli varmaan kun joulu seikkailu, mutta vaan Viron kieltä, että mä ajattelin ostaa tätä. Tässä on kaikista ihan hyvää. Tämä on tietysti normi ajohuolta. Ja tämä Kalevas jouluseiklus. Ei se ole ehkä niin hyvä kuin vasta se, mutta... Jatketaan mun pikkuiskavassa. Jatketaan mun pikkuiskavassa. Tää on kaikista. Jäistä paha tää kalavas. Juttu. Ei niinku ei yhtään pahaa. Kyllähän te ei tää kuulu olisi niin hyvää kuin Patserin suurarvosta. Sitten mä kävin myös ostamassa Kokseron sellainen virran tölkki. Ja sitten mä kävin, mitä mä ostin niinku tällaisia. Patserit mun. Joita. Tällaisia. Panasonic Pro Power 80% AA-pattereita. Näitä Pitchy Pop Malagon näitä kirveitä. Minusta tärkeä pussillisen. Että sille, että mä oon lähes paljon pilistä, että mikäs se makkeenpaa sieltä, että mä laitan kenkiä jalkaa, että silleen, että ootte kaikki, mä puhun päälle. No, kiitti kun otatte ja miksi mä laitan nyt, kiitti kun otatte, mä menen pelaa pilistä. Se on heppa.